on vähän jälkeen 7 aamulla. Aurinko nousee tuolta idän suunnalta ja me lähdettiin kauppiaspäivän ensimmäisenä aamuna merelle kokeilemaan haukea ja ahventa. Ja pidetään mukava päivä. Minkälaisella aamufiiliksellä? Hyvällä, että aamupala ja aamukahvit juotu ja ei muuta kuin kalaa. Täällä aamun ensimmäinen, kattokaa mikä möykky. Siitä lähti aamu käyntiin. Heti kunnon kölli. Se on 400. Ajattelin, että jos tää on ahve, niin tää on kyllä vähän parempi. Siellä. Siima poikki. Se vei sun jiki. Se oli jikirasva. Sieltä tuli tuo. Siellä otti. Otti kyllä tätä. Aamu aukesi. Aamu on auen. Näkele. Näin se syksy vaan tulee. Joutsenet menee kohti etelää. Tänään on vasta tuuli, mutta voimakkaita liikaa. Siinä on ahvenenmalli. Siinä on niinku ahvenenmalli. Se on oikein niinku raitapaitanäppinen. Mikäs kaveri, nyt on iso ahve. Nyt taittaa tulla enkka ahve. Nyt taittaa olla enkka. Ei, kyllä se on haakertti. Kato, haakertti. Siellä on spintupe siivan päässä, ahvenmallin spintupe, mutta tota... Haakerttihan tiellä on. Herra Haakina se sieltä. Tässä on se Jussi, joka sulta jikin nappas. Tiellähän se herra Haaki. No, ei se paha kokonaan on. Ei. Ihan on... Näin se vaan, kun tulee tekijämies Savosta. Niin... Ihan on tota... Haaven kokonaan on. Siinä on syksyinen haukilahti, 0,5 metriä vettä. Kaisla täppää siellä täällä. Lumpeet alkaa hiljailleen ja siellä on Koskisella hauki kiinni. Mä olin just sanomassa, että nyt on sen näköinen paikka, että saattaa olla... Sieltä. Komia. Komia. On aika pulskas kunnos nämä kalat. Hieno hauki. Hieno hauki. Koskinen itte. Huhhuh. Tästä täytyy ottaa kuva. Sieltä. Kyllä kalastusopassedalla oli pikkasen paineita, että tuleeko mitä. Ei. Tommonen temppuhauki. Se otti nopeeseen uittoon. Joo. Ne on aika aktiivisia, jos ne on syönnillään, niin... Yksi harja koukku on helppo. Helppo irro. Nyt otti! Vieläkin! Se oli lähellä! Peräänsä tuli! Alkoiko syke hakkaamaan? Se on hauki ilma. Tuulee myrskyä ja vettä sataa vaakatasos, mutta tuo... Miehillä on lämpimästi päällä, varusteet on sitä varten. Ei oo kylmää. Ja hauki on yllättävän aktiivinen. Onko vilu? Ei oo yhtä. Siellä oli iso hauki. Pikkukalaparvet oli ilmassa. Noni, nyt onkin. Yes. Hieno. Komia kala on. Sieltä. Yes. Sieltä. Millä fiiliksillä? Ihan hyvillä fiiliksillä. Ei mikään ihan helppo päivä ollut, mutta ei oo. Nähtiin ensin ja sieltä se tööt. Jussi tosiaan sitoo spintupeja itse ja tässä on tehty tota spintuperunkoon. Siinä on slinkiä ja erilaisia tota kimalle materiaaleja. Sitä kelpaa saamamiehen kannatella. Sieltä
Kato. Siellä. Siellä, hyvä Jussi. Hieno. Hieno. Ai että, se pääsi. Se pääsi, mutta se oli niin lähellä. Sieltä. On se tota nelosen kanssa. Sinne pikku... Ja sieltä, hieno! Täydellinen! Oli kaunis! Oli kaunis! Oli kaunis! Oli täydellinen! Hiukan virtaa! Se oli Jussi kaunis, onnittelut! Se on hieno kala kans. Komia pökkö. Kato, ui! Kato, ui! Ui, kun löi ohi. Sinne mennään. Tuulen puolen ranta. Siihen tota suoralla kelauksella tärähti kiinni. On kiukkun. Sieltä. Siellä oli tuplatällinki. Siinä on ranta. Ja tuuli painaa tähän kolmatta päivää. Ja siinä oli tekniikka ihan suoralla rauhallisella kelauksella. Sieltä. Se on siellä. Komiaa touhu. Hieno homma. Kiitoksia, Potti. Oo. Siinä on tyypillinen syyshallen olinpaikka. Tuulen puolen kaislikko merivesi on plussan puolella. Ja tuuli työntää siihen pikkukalaa. Sen perässä tulee sitten isompi. On neljä kalaa. Neljä kalaa tullut ihan lyhkäseen. Nyt löytyi tosiaan tänään ollut se juttu, että pelattu tosi hitaasti suoraan rauhallisesti spintupeen tekemättäkään yhtäkään pysäystä.